voitko sanoa, mikä se olisi se, mikä on se pääasia, jota te oikeastaan ajatte? Pääasia on se, että kansantulo on Suomessa jaettava uudelleen, pienituloisten on saatava lisää, ihmisarvo on myös käytännössä toteutettava ja myös rehellisyyttä, vastuuntuntoa, oikeudenmukaisuutta, tasapuolisuutta arvosteltava. Pelin politiikka on saatava päättymään tässä maassa ja toteutettava todellinen kansanvalta. Nythän meillä on farisealainen kansanvalta, näennäiskansanvalta. Oletko sitä mieltä, että nämä virkanimitykset, jotka tapahtuu yleisesti täysin poliittisiin perustein, ovat oikeita? Ne ovat täysin väärin. Nythän kulissien takana jaetaan virkapaikat, ei välitetä yhtään siitä, onko asianomainen pätevä, onko hän oikeudentuntoinen. Huono virkakunta, siitä kärsii Suomen kansa. Ei ole sattuma, että perustuslaissa sanotaan, että ministerin täytyy olla rehelliseksi ja taitavaksi tunnettu, mutta tätäkin sääntöä vastaan on rikottu. Kuinka sinä olet ollut poliitikkona niin kauan, hyvin kauan jo, kuinka sinä yleensä jaksat jatkaa? En tiedä, joku sisäinen voima antaa minulle apua. Olen huomannut, että kun on rehellinen tarkoitus, yritys, hyvä omatunto, silloin nukkuu hyvin ja jaksaa myös taistella. Hyvä. Ja minä taistelen myös ajatellen lapsiani ja Suomen kansan tulevaisuutta. Näin ei voida jatkaa, jos haluamme säilyttää maamme itsenäisyyden ja vapauden.